Ciao Miklen tosiaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me tosissaan pelaillaan vähän Hunger Gamesia Mindplexissä. Ja toivottavasti tässä pelissä ei ole häkkäriä. Mä en oikeastaan pelannut tänään yhtään peliä, missä ei ole häkkäriä. Koska EU:ssa ei ole pelaajia, me joudun pelaa USA ja kärsii häkkäreistä jatkuvasti, joten... Ja kun mä tarkoitan, että siellä ei ole pelaajia, tai kun mä sanoin, että siellä ei ole pelaajia, niin mä tarkoitan myös, että siellä ei oikeasti ole pelaajia. Niin kuin pelaamassa yhtään pelkästään niin kuin Hunger Games soloa. Niin vähän vaikea silleen tavallaan pelata kuitenkaan niin kuin Team Modessa 2v1 ja sitten jotkut on ihan mun aiheessa silleen mä en Minecraftia raiskaan tätä peliä niin huolella. En siis tosissaan oo vittuutunut, toi oli vaan hauskaa. Mutta siis hyvää päivää ihmiset, mä pelaillaan Hunger Gamesia. Pistelen sut! Sä et oo koskaan ottanut turpaa näin pahasti. Okei, kyllä sä varmaan oot. Meillä on freaking Godfall, jeebus! Sä et tuu pölli mun luutteen. Missä ne luutit on? Mä en tiedä. XD. Ei vitsin idioottisankari, sä räjäytit ne! Ja mä en saa suu hittiä. Missä mun koira? Mun koira on kuollut. Oot sä kyllä idiootti ihminen. Niinku oikeesti. Sä vaan räjäytät ihmisiä. Ja niitten tavaroita. Ja muita ihmisiä. Ja se ei oo yhtään kiva. Mä en nauti. Keppejä. Tälleen tavallaan. Oliks se muuten suomalainen? Ei, hyvä. Mut me saatiin ihan kivimiakka nyt taas. Nähtyä pitkästä aikaa, kun joku päätti vähän räjäytellä ja se kivimiekka vähän boksahti, kun se laittoi kaksi vitsin TNT:tä putkeen ja sit ne toinen tappoi sen ja toinen räjäytti niin kamaat, sit mä silleen, please. Chatissa ollaan vaan sille slimmiil. MP slimmiil ihmiset. Mä en ite niinku erityisemmin nauti siitä, mut niinku onhan se ihan jees. Sen verran voi niinku kehua niitä, mutta niinku ei niissä mitään vikaa. No niissä on joitain tiettyä hyviä sanoja, mutta en mä sen takia niitä biisejä rupea kuuntelemaan. Esimerkiksi XDL sitten. Se on niinku niin semmoista... Popitan koulun käyntävillä ja huudan hoosiannaa samaan aikaan tyyppistä musiikkia, että tota... Ei kiinnosta. Kuvaaks? Kyllä mä kuvaan. Haluan päästä fighttaa sua vastaan. No et saa. Hihi. Vois olla keskittymättä tuohon chattiin ja keskittyä tämän pelaamiseen, kun on ollut kovin hyvä. Mä koitin pistellä sun koiraa, että niinku se ei tappais mua niinku noin. Mä ajattelin, että mä juoksen vähän aikaa pakoon ja käänny ja teen semmosen hienon kääntymiskombon, koska ne on kivoja. Hei, täällä on slimmille. Mä olin silleen, että niinku mitä? Kun aikaisemmin huudettiin slimmiil. Silloin en chantattu miekkä. Voi kakke! En tykkää. 61 pokki jolo. Se on jossain tässä. Varmaan tuo. Siellä mennään. Silloin ihan semihyvät kamat. Nyt se menee varmaan enchanttaa se armura jotakin. Mut se on silleen varmaan jotain 2 HP alhaalla. En tiiä. En osaa sanoa. Nyt se on vähän enemmän. Herra jumala, mä sain tapettua slimmille. Sen nimi kuulosti niin tryhardilta, koska kaikki gangsterrapperit on tryhardeja. Slimmi kuole. Älä. Niin kuolikin. Et sille. Koska on niin hyvä. XD en oikeesti. Huijasin vaan. Vitsi mä oon hauska. Vitsi väärä. Hei, mä voitais enchanttaa mun Bob. Ja olla silleen, oh my god. Slimmillä oli Brawleri. Voi kakke. Tässä on joku. Se on täällä. Missä täällä se on? Mistä olet, herra? History King. Historia kuninkaallinen. Oo, vitsi, siellä on Iron Chestplate. Oh my god. Mä tuun tappaa sut. Se oli muuten nopea chestiluukki. Ei yhtään paha. Kato se ylempikin chesti. Pysähtele kattelevään chestejä. Mä tykkään siitä.
Kun sä pysähtelet vaan. No nyt se näki mut. Voi kakke. Mä en tykkää tosta. Tupla vetä. Yes. Ja iron chest bed. I wasn't ready for that. Jos se ei ollut valmis, niin miksi se kääntyi? Vai eikö se ollut valmis silleen, että mä pistelen sen noin pahasti? I thought why run. Oi vittu. Pitää käydä avaa ovi äkkiä. Tulen kohta takaisin ehkä. On vielä elossa. Oh my god. Huh. Se on hyvä jäädä afka. Varsinkin niinku peliaikana. Kun pitää käydä avaa ovi, kun sisko tuli sisään. Huhhuh. Oh my god. Ja aloittaa DM. Koska miksi ei. 4. Kolme use as anymore. Se on muutama sata blogin päässä. 152 vielä. Mihin sä oot menossa, sankari? Onks mä niinku mennä sinne alas enchant? Et sä kyllä siellä päin oo. Mitäkään ihmettä sä teet? Miks mä tapaan itteni jatkuvasti? Niinku... joka... pelissä! Joka pelissä, jonka mä voin onnistua, niin mä tapan itteni siinä. 5 kills, kakkospaikka, ei yhtään pahaa. Mä ajattelin silleen, että ei vittu, nyt mä putoon tästä, niin mä oon noobi. Voi me! No mut joo. Kiitos kun katsoit tätä videon, ei mulla muuta. Mä en oikeesti jaksa enää kuvata, joten kiitos kun katsoit, ei mulla muuta. Seuraava videosta, se olisi kuitenkin vaan. Ciao!